Yöllä pitäisi olla yli 15 astetta pakkasta. Mä en oo ikinä yöpynyt ulkona näin kylmässä kelissä. Mutta tänään mä ajattelin tehdä sen ilman makuupussia tai telttaa. Kaikki mikä mulla on mukana on tässä repussa. Te viimeksi kerroitte mulle, että mun kannattaisi etsiä semmosia puita, jotka on jo kuollut, mutta ne on vielä pystyssä. Koska mä viimeksi pilkoin vaan semmosia maassa makaavia puita ja ne oli kyllä vähän märkiä. Mä en oo vielä nähnyt yhtäkään semmoista, niin musta tuntuu, että mun kannattaa ensiksi vähän käppäillä tässä ja etsiä semmonen paikka, koska oikeastaan millään mulla ei ole väliä, kunhan mä saan vaan tarpeeksi polttopuita. Ja niitä mä tarvin kyllä tosi paljon. Aika hyvin tulee lunta päälle, kun käppäilee täällä. Mä en viti laittaa takkeja, että mä hikoile kauheasti, kun mulla ei ole mitään vaihtovaatteita. Ei oo vieläkään löytynyt. Tossa on kyllä ihan valtava puu, mutta ei oo oikein sopiva mun käyttötarkoituksiin. Kaikki ihan lumessa. Tänkin alle saisi jonkunlaisen maja, mutta puuta tästä ei saa. Nyt mä oon järven jäällä. Mä käppäilen nyt tän järven yli tonne toiselle puolelle, jos siellä olisi jotain vähän parempia puita. Hyvä löyty. Nää lähtee mukaan. Tässä on jonkun verran tämmöisiä pystyssä olevia kuolleita puita ja kaatuneita puita aika paljon, niin tää on ihan kotoisa paikka. Tähän mä varmaan jää. Mä voisin tässä välissä näyttää mitä kaikkea mulla on mukana. Kello on tällä hetkellä 12:30. Vähän meni taas myöhäiseksi tää lähtö, mutta katsotaan. Aloitetaan vaikka kalastusosastosta, eli pilkki löytyy tietenkin ja kaira on tossa. Sitten tää on nyt tämmönen ainut mukavuus, tää huopa. Semmonen mulla on. Syöttikaloja, tämmöstä siimaa. Täällä on niitä ite iskukoukkuja ja perukkeita. Täällä pakissa on mulla majantekotarpeet. Mulla on aika mielenkiintoinen testi nyt tohon majan suhteen. Mä aion tehdä tässä on semmonen muovisuoja, semmoista ohutta muovia. Sitten mulla on tämmönen avaruuspeite, vähän teippiä ja narua. Mä aion tehdä noista semmosen suojan, mikä pitäisi olla aika lämmin yöllä. Ruokapuolelta löytyy foliota. Tässä pussissa on voita ja juustoa ja vähän kaakaota. Ja yksi perinteinen hätähernekeitto löytyy tietenkin myös. Ai niin, ja tässä on mun saha. Tää on mielenkiintoinen. Mä en oo ikin käyttänyt tällaista. Tämähän on siitä hyvä, että tää menee tosi pieneen tilaan. Saa nähdä, toivottavasti tää toimii. Lähdetään tätä vaan suoraan koittaa. Mä koitan katkaista tuon puu, mikä tosta löytyy. Haisee ihan tervalta tää. Hyvä hajunen. Tää on kyllä laho kuin mikä. Ei varmaan hirveän hyvin palaa, mutta koitetaan. Siinä on hyvää tuohtakin mulle. Täällä on kaikki mitä voi tarvita. Tässä taitaa olla mun nukkumapaikka. Tää näyttää just täydelliseltä. Mä laitan varmaan sen mun talon näitten kahden puun väliin. Semmonen teltta siihen ja tähän nuotio, missä tää kaatunut puu. Se voisi olla hyvä. Täytyy seuraavaksi raahata ne kaikki mun kaatumat puut tähän alueelle. Se oli eka. Vielä 5 lisää. Tän näköinen on nyt tää alku tässä. Tähän alle olisi tosiaan tarkoitus tehdä se tuli ja näitä pitäisi tässä siis palaa hitaasti. Jos niitä voi aina liikuttaa tänne päin, niin ne on palannut. Semmonen visio. Täytyy vielä käydä leikkaamassa vähän lisää näitä. Tässä on hyviä tukkeja. Tommonen ja tommonen.
Alkaa jo näyttää vähän valmiimmalta tää mun nuotiosetuppi. Ei mulla kyllä vielä tarpeeksi puuta ole, mutta jonkun verran. Mä teen varmaan nyt seuraavaksi sen majan kuitenkin tohon. Ja näytän teille millaisen siitä pitäisi tulla. Mä en tiedä yhtään kuinka kestävää tai ei kestävää tää avaruuspeite on, niin mä katson aika varovainen ton kanssa. Tee vaan repee. Tässä on nyt tää toinen osuus tähän majaan. Eli siis idea on se, että tosta nuotiosta lämpö tulee tänne päin. Ja se menee tän läpi. Mutta kun se törmää tähän, niin se ei pääse pois. Vaan se jää tänne mun majoitukseen. Toivottavasti se toimii. Se on semmonen kuin Morsko Hanski Super Shelter. Mä törmäsin siihen netissä. Päätin kokeilla. Oho, siihen tuli jo reikä. Annaks mun teippi? Korjataan pikku reikä, mikä siihen syntyy. Maja ja nuotio on nyt se suurin piirtein kasassa. Kyllähän mun vielä puita pitää etsiä, mutta mä ajattelin, että nyt voisi olla hyvä aika viedä noin iskokoukut tonne järveen. Ne kerkee sille ihan hyvin sitten pyytää. Mä voin vielä tänään käydä katsomassa ne. Eli aletaan rakentamaan iskukoukkuja. Nää iskukoukut on aika helppo valmistaa. Siihen tarvitaan tietenkin itse koukut ja sitten vaan tällaista lankaa. Plus sitten joku keppi, mihin mä sen teen, niin se pitää ylettiä. Ja nyt kun mä kaadan näitä eläviä puita, niin mulla on lupaa tähän. Ei oo joka miehen oikeus. Syötit tuli taskusta, onneksi löytyi. On tästä varmaan vaan suoran linjan tonne ja tiputtelen niitä sinne matkalle. Tää on ihan mielenkiintoinen, kun mä oon niinku keskemmällä järveä, mutta tässä on vähemmän vettä kuin tossa. Eli tästä tulee tällainen pieni nousu. Löysin tästä leirin läheltä vielä 2 tämmöstä, tai 3 tossa itse asiassa tämmösiä kuolleita puita, niin täytyy tulla hakemaan noin vielä. Palaa toi tuli ihan hyvin vihdoinkin, niin voisi olla hernekkeiton paikka.
Tän pitäis vissiin olla joku tekniikka. Lyöt tänne reikä. Ja sen pitäis tulla sieltä puhaltamalla. Koitetaan. Nice. Toimi. Kiitos vinkistä viime kerralla. Se oli hyvä. En ollut syönytkään aikoihin. Täytyy varmaan vähän siirtää tätä mun majoitusta lähemmäs tuota nuotiota, kun tässä on varmaan 1,5–2 metriä väliä jopa. Kävin hakemassa vähän havuja, mutta näissä on tämmönen ongelma, että nämä on aika jäässä kaikki. Tasan 10 astetta. Ei oo vielä kauhean viileä. Mä hetken varmaan vaan lämmittelen ja makoilen tässä. Katsotaan, jos kohta käytäis kattoo ne iskukoukut tai jotain. Toi nuotio on tossa nyt aika rauhallisesti, niin mä käyn nopeasti katsomassa ne iskukoukut. Jos siellä vaikka ois jo tuurilla jotain. Toivotaan. Ois kyllä aika jees saada semmonen joku minkä kokoinen vaan hauki tuolta nyt. Tai made. Pääsis kokkaista tuolla leirissä. Se oli tyhjä. Ei oo mitään. Mennään takaisin leiriin. Voitais tehdä semmonen tieteellinen koe tähän väliin, että kuinka lämmintä tulee, jos vetään toi muovi vielä tuohon eteen. Otan ton mittarin tuolta. Semmonen se on. Ihan hyvältä vaikuttaa. Mennään sit vaan tonne sisälle ja katsotaan. Mua kyllä pelottaa suuresti tän lakanan puolesta. Koska jos tää palaa, niin sit mä oon kyllä ongelmissa. Pakko käydä vielä pihalla. Mä jätän tän mittarin tähän mittaamaan. No niin. Ei tää nyt varmaan kärtsää. Tällä hetkellä 0 astetta täällä. On sekin jo yli 10 astetta lämpöisempi kuin ulkoilma. Koko ajan lämpö nousee. 11 astetta, mutta mä tajan nyt kuitenkin lähteä täältä pois. Tossa on jonkun verran vielä puuta, mutta mä tajan käydä silti sahaamassa vähän lisää. Ei ainakaan sit lopu kesken. Sitten mä teen varmaan vähän iltapalaa. Ilman, että toi muovi olisi tässä eessä, niin tässä on jo 9 astetta. Aika lämmintä.
Tässä on ruuat, mitä mulla on vielä jäljellä. Pari bataattia ja cheddaria ja voita ja vähän mausteita. Alkuperäinen suunnitelma oli saada semmonen 10-kiloinen hauki noista koukuista ja syödä se sitten näitten kanssa, mutta se ei nyt näytä enää kovin todennäköiseltä tälle päivään, niin täytyy syödä nää nyt ilman sitä. Hyvä. Kunnon tukki. Tää palaa pitkään. Tällä hetkellä 25 astetta täällä lämmintä. Alkaa tulla jo vähän hiki. Pitää ehkä vähän vähentää vaatetta, mutta musta tuntuu, että mä alan tästä pikkuhiljaa nukkumaan. Mun täytyy kyllä yöllä herätä tuohon varmaan pari kertaa laittamaan lisää puita, mutta ei oo kauhean iso vaiva. Katellaan aamulla. Mä voin sitten päivitellä vähän millaista täällä oli nukkua ja muuta. Ja käydään kattoo ne koukut. Toivottavasti sinne olisi vihdoin mennyt jotain. Hyvää yötä. Kello on 5 aamulla. Oli päässyt vähän toi tuli sammumaan, niin lisää siihen. Nyt on 30 astetta täällä. Huomenta. Kello on tasan 7. Täällä on aika viileä nyt. Mittari näyttää 0 astetta. Tää on aika nopeasti lämpeä, mutta kyllä tää kanssa jäähtyy nopeasti. Mulla on puut ihan loppu. Aamu rupee pikkuhiljaa täällä valkenemaan, niin mä rupeen vähän pistää tätä leiriä tästä pakettiin ja vois lähteä kattoo ne koukut. Mä teen varmaan niin, että jos mä saan kalaa, niin mä tuun syömään sen vielä. Mutta jos mä en saa kalaa, niin sit mä lähden, koska mulla ei ole enää mitään evästä. Ei ollut ekas. Ei mitään. Kiitos paljon, jos katsoitte tänne asti. Kertokaa mitä tykkäsitte. Tää oli tämmönen selviytymisvideo taas. Ei tullut niin paljon kalastettua eikä saatu mitään kalaa. Kertokaa, haluatteko nähdä enemmän semmoisia kalastusvideoita vai onko nämä selviytymisvideot parempia? Kuulisin mielelläni. Mut kiitos vielä kerran, jos tänne asti katsoitte ja nähdään seuraavissa seikkailuissa. Moi!